Haaveilu on hyväksi. Mutta unelmien toteutumiseen tarvitaan myös ihan oikeita tekoja. Kun kyse on arvotavaroista, luottokaverisi on e-huuto. Täyden palvelun huutokauppa, joka tarjoaa etsimisen ja löytämisen riemua internetissä. E-huuto on luotettava paikka niin arvoesineiden ostamiseen kuin myymiseen. Ja jos päätät rahoittaa hankintasi luopumalla jostain sinulle vähemmän tärkeästä, e-huuto tarjoaa siihen reilun mahdollisuuden. Myynti-ilmoituksesi huomataan, sillä suomalainen e-huuto on yhdistetty kansainvälisiin huutokauppoihin, joissa liikkuu kuukausittain miljoonia arvoesineistä kiinnostuneita harrastajia. Ja muuten, niillä haaveilla on tapana toteutua.